aloitetaan Clash of Clansit. Eka jakso. Kiva. Mä pelailin tossa juuri äsken. Kyllä mä oon tämmönen aika nobo kylältäni. Jämmönen. Nyt me voidaan hyökätä sodassa. Ja sodassa ihan normi hyökkäys, base hyökkäys. Dropsita, barbaareita, kajantteita, jalmispellejä, healeria, archereita tästä ryönäysjutusta. Ähä. Ei sinne. Ei sitä. Sitä juuri. End battle. Kaikesta selvitään. Noin. Se oli meidän hyökkäyksemme. On tämmönen normaali, älkää ihmetelkö, että näitä tyhjiä rakoja. Ne on aika tyhmät. Kyllä mä ajattelin, että tämä tuon. Ja sitten tärkeälläkin se kollektor tuohon. Sotaa tulee prepation day 11 tuntia vielä aamusti siis. Päästään, mikä tämmönen tuna on? Tunaroitsija. Jahas tämmönen. Aika pahoja kyliä. Base ei vastustajana. Tuohon vois harkit hyökätä. Sama tämä kans. Tuohon voi hyökätä. Tuohon voi hyökätä. Tähän totta kai voi hyökätä. Siinä goldikki ihan vieressä. Tähän todellakin voi hyökätä. Tää nyt tulee taas tästä pallo. Ja sillä on pallo. Joo. Näytetään tähän nyt tämmösiä tyhmiä juttuja. Mitä me vaan löydetään täältä. Mikä sillä voi... Tässä kylässä ei kyllä taida olla mitään järkeä. Mikä tuonhan 5. Tässä kylässä ei ole yhtään järkeä. Joo, sen näkyy, että se ei ole mitään järkeä. Mä näytän teille tämmöisiä juttuja. Itselläni ei ole mitään muuta tekemistä kun näyttää näitä beissejä.
teille. Joo. Mä kuvaan varmaan. Tulen jatkossa kuvaamaan Clash of Royale. Sitten mä kuvaan kännykkä Footdraftia. Sitten mä kuvaan kaiken maailman pelejä. Mulle sai ihan ehdottoman, mitä mä voisin kuvata. Ja tässä on mun profiili. Ja mulle saa ihan tehdä kaikkea ja se on nyt moro.